Ari Luusoa 15 kilsaa takana. Miltä se tuntui? Tuntui ihan hyvälle hiihtää kotiyleisön edessä. Tulos ei ehkä ollut niin hyvä, mitä lähdin hakemaan, mutta urheilu ei ole aina semmoista, että se meneekö suunnitelmien mukaan, niin. Pitää nyt olla pureskella tulosta ja jatkosuunnitelmat tehdä sen mukaan sitten. Yöllä oli satanut tänään vähän lunta. Vaikuttiko se tuohon latuun millään lailla? No ei, positiivisesti vaikutti. Nyt se oli todella kovaa joka paikasta. Että olosuhteet on järjestäjä saanut kyllä erittäin hyväksi. Että kun katsoo ympärille, niin aika vähän tällä lunta. Ja en usko, että näin hyvät olosuhteet on. Kiitos.